Edustaja Ovaska. Arvoisa herra puhemies! Tällä viikolla on vähän ehkä ivallisestikin puhuttu, että tämä hallitus on tämmöinen maailmanparantajahallitus, mutta mielestäni juuri nämä momentit, mistä juuri tänään puhutaan, niin ne on niitä maailmanparantamisen hyviä asioita, mitä tämä hallitus nyt edistää. Niihin koskee niin sotilaallinen kuin siviilikriisihallinta, kehitysyhteistyö, diplomatia, ylipäänsäkin se, että mikä se Suomen rooli maailmalla on ja miten me haluamme sitä vahvistaa. Ja edustaja Kanerva hyvin kysymyksessään toikin esiin sen, että myöskin, että miten niitä konkreettisia toimia halutaan jatkossa erityisesti tässä suurvaltapolitiikassa edistää. Mutta kysymykseni koskee hiukan samaa kuin tuo edustaja Savola, että liittyen Afrikkaan ja erityisesti Ranskan aktiivisuuteen. Ranskahan on ollut erittäin aktiivinen Suomen suuntaan, mutta muutenkin nytten ja siellä valmistautuvat presidentin vaaleihin. Niin miten suhteessa Ranskaan ja sitten vastaavasti, miten arvioitte Saksan aikaa nyt vaalien jälkeen, että miten tämä EU tulee muodostumaan ja ulkopoliittinen keskustelu siitä, että mistä niitä kumppaneita nyt sitten haetaan? Edustaja Honkasalo. Arvoisa puhemies!